Onko se ok, että mä oon 15 ja mä seurustelen 22-vuotiaan kanssa? No lakihan siis kieltää sen, että aikuinen ei saa tehdä alle 16-vuotiaalle mitään seksuaalista. Esim. Näitä asioita. Mut ei meillä vielä mitään tommosta oo. Ja se ei kaikkiin seurustelusuhteisiin kuulukaan. Ja lakihan ei siis kiellä suoraan 15- ja 22-vuotiaan seurustelua. Mutta laki kieltää groomingin, eli sen, että aikuinen houkuttelee sitä alaikäistä esimerkiksi tämmöisiin asioihin, esimerkiksi kasvattamalla luottamusta, aloittamalla seurustelun ja tuomalla vähitellen semmoisia vihjailevia asioita siihen suhteeseen. No mut se sanoi mulle, että se odottaa siihen asti, että mä täytän 16, ennen kuin edes mietitään mitään tommosta. Se voi kuulostaakin fiksulta, että hän sanoo noin, mutta se ei tarkoita sitä, että hän toimisi oikein. Se, että hän sanoo, että hän odottaa siihen asti, kunnes täytät 16, tarkoittaa, että hän tietää sen lain ja liikkuu tarkoituksella sen rikkomisen rajoilla. Ja se ei poista sitä, että hän on luonut sun suhdetta silloin, kun sä oot ollut 15. Ja se voi just olla sitä groomingia, mikä on rikos. Mut se ymmärtää mua, eikä se haluaisi mulle mitään pahaa. Se voikin tuntua tosi ihanalta ja imartelevalta saada vanhemmalta tyypiltä huomiota. Ehkä hän on luonut sulle semmoista tunnetta, että hän on ainut, kuka ymmärtää sua, tai että sä oot ainut, kuka ymmärtää häntä, tai että ehkä sä oot ikäistäsi kypsempi. No joo. Ja ne aikuiset, jotka lähestyy sun ikäisiä nuoria, on tosi taitavia luomaan tämmöistä suhdetta ja luottamusta. Ja yleensä se tapahtuu valehtelemalla ja esittämällä jotain semmoista, mitä he ei oikeasti ole. Mut mä lähestyin sitä alun perin ja ehdotin seurustelua ja muita juttuja. Ja siinähän ei ole mitään väärää, että sä oot kiinnostunut ja ihastunut vanhempaa tyyppiä. Se on tosi normaalia ja luonnollista. Ja vaikka sä olisit itse alun perin ehdottanut ja toivonut hänen kanssaan seurustelua tai vaikka jotain seksuaalisiakin juttuja, niin aikuinen ei saa niihin suostua. Aikuisella on aina se vastuu. Eli me ei saada seurustella. Se 22-vuotias toimii väärin ja jopa rikollisesti. Ja aikuisen ja nuoren välinen suhde ei voi koskaan olla täysin tasavertainen, koska sillä aikuisella on aina tiettyä valtaa siinä suhteessa. Eli ei, se 22-vuotias ei saa seurustella 15-vuotiaan kanssa.